Me päätimme ottaa tutkimuskohteeksemme rakkauden. Se on kristinuskon tärkein perusta. Islamilaiset pitävät rakkautta kaikkia uskossa olevia yhdistävänä siteenä. Meillä länsimaisilla on tapana jakaa rakkaus 4 tyyppiin platonisen jaon mukaan. On eros, eroottinen rakkaus, filia, veljellinen rakkaus, agape, eli jumalallinen rakkaus, ihmiset voivat rakastaa toisiaan eros, filia ja amor tavoilla. Minä rakastan. Minäkin sinua. Amor, eli romanttinen rakkaus, voidaan jakaa useampaan muotoon. On heterorakkautta, eli sitä, kun mies ja nainen rakastavat toisiaan, ja on homorakkautta, eli sitä, kun samaa sukupuolta olevat ihmiset rakastavat toisiaan. Jotkut kokevat rakkauden tunteita esineisiin, sitä sanotaan objektirakkaudeksi, joku halaa puuta ja toinen rakastaa taulusientä. Me teimme pienen gallupin, jossa kysyimme, miten ihmiset kokevat rakkauden ja miten ne määrittelevät sitä. Kysymyksiimme vastasi 1 lapsi, 2 nuorta, aikuinen ja iäkkäämpi aikuinen. Rakkaus on sitä, kun pitää jostain asiasta todella paljon. Rakkaus on 2 ihmisen välistä tunnetta ja siinä on hyvin paljon arvostusta ja toisen kunnioittamista. Jos et pysty arvostamaan ja kunnioittamaan toista, niin et pysty rakastamaan. Se on hyvyyttä ja hellyyttä ja sitä, että pitää kaikista lähimmäisistä.